Jokainen elämän varrella kohtaamamme ihminen jättää meihin jäljen. Olemme siis monella tapaa kohtaamiemme ihmisten summa. Kun vetäydymme omiin pieniin kupliimme, on riski, että summattavaa löytyy koko ajan vähemmän ja vähemmän. Rajaamalla ihmisiä elinpiirimme ulkopuolelle, rajaamme samalla omaa kokemusmaailmaamme ja kavennamme mahdollisuuksiamme kasvaa ihmisinä. Me Livessä uskomme monimuotoisuuteen, vastavuoroisuuteen ja lähimmäisen rakkauteen. Uskomme Suomeen, jossa kaikenlaisista taustoista ponnistavat ihmiset elävät ja toimivat menestyksekkäästi yhdessä. Rohkaisemme kaikkia kohtaamaan toisensa ennakkoluulottomasti ja empaattisesti, ihminen kerrallaan. Samalla kutsumme vastaamaan 4 kysymykseen. Millaista olisi elää Suomessa, jossa kenestäkään ei puhuta heikkona lenkkinä? Suomessa, jossa jokaisen ihmisen perusoikeus on kasvaa parhaaksi omaksi itsekseen. Suomessa, jossa ennakkoluulot ovat kääntyneet mahdollisuuksiksi. Suomessa, jossa ei puhuta normaalista ja epänormaalista. Tule mukaan rakentamaan kanssamme Suomea, jossa jokainen ihminen tulee nähdyksi, kuulluksi ja tarvituksi. Suomea, joka on enemmän kuin osiensa summa.